Joo, se on joo, eikä siinä ole niin kuin mä ymmärrän sen, että ei kaikki tykkää niin kuin lääkärin vastaanotolla olemisesta. Se on ihan fine, eihän siinä ole mitään. Mulla ei ole koskaan ollut hammaslääkärin suhteen niin kuin mitään. Että Kylmäkoskellakin tehtiin juurihoitoa näin, niin ei siellä toki se puudutti, ettei siinä ollut sen suhteen mitään. Jotenkin myös niitä ryynneet menee liian. Niin, no sekin on totta, joo. Mm. Mitä? Meinaako MG nyt mitä? En nyt pysy mukana. No ei sieltä pyynnöstä takaisin meille. Ei sit ole alkoa kyljessä toki pirun väsyttävä. Joo. Niitä on kaikenmoisia. Kyllähän niitä käytetään kuitenkin niinku ihan pienille lapsillekin, jos on jos niinku pelkää mennä. Tai nuorille, niin jos pelkää mennä vaikka hammaslääkäriin. Niillä on yllättävän paljonkin, jotka pelkää jotakin hammaslääkäriä. Itellä ei oikeastaan ole minkään lääkärin suhteen. Mulla on 2 pahinta edelleen, niin kuin aikaisemmin sanonutkin, korkean paikan ja ahtaan paikan kammo. Siinä on niin kuin ne mun pahimmat jutut. Ja se on ihan hyvä, että noin on käynyt, että alkaa kammo niin kuin helpottua. Tai joskus netissä kattelee noista kammoista, niin mieleen niitä, kun ne porukka ryömii niissä tunneleissa, niin ne on niin sairasta touhua, että mä sekoisin, kun sinne lähtis sukeltelee. No. Joo, totta toi, että itse hammaslääkärin pitäisi. Niin, sitä kaikenmoisia hammaslääkäreitäkin on olemassa. Kulmani nopealiksi. Ai se lähti sitten, eikö sen pitänyt joskus päivällä juu sinne lähteä ja se on päässyt sitten perille. Jos pelkää. Niin on. Joo, se on on Lassi päässyt sitten junaan. Jos se jossain selviämisasemalla oli vielä kerran ollut, niin. Joo. Jaha, loppuuko mulla toi? Ottaa seuraava lista pyöriin, kun laitetaan tosta vaikka tommonen. Siis mitä Jetro Rustet oli uhannut hakata Lassi. Jaa, mikä niin. No niin, moro. Rottomppa. Missä se Jeti oli tommosen heittänyt? Jossain nyt ihan tuoreessa jutussa vai? Katujen kuningas, juu, se on kyllä.
jollain videolla käynnissä. No siinä on kyllä melkoinen. No, olisiko siinä sitten seuraava jonkun Fight Nightin matsi kuule. Siinä olisi varmaan nähtävää sitten siinä matsissa. Joo, täytyy sanoa, että itellä ei ihan lähtisi kyllä nyt tohon Joo, se niin on täytynyt olla hyvä humala, että kehtaa edes sanoa tommosia ääneen. Kyllä niinku kaikennäköistä tulee aina höpötettyä ja tehtyä ja näin, mutta toinen menee vähän jo. Juu, ei kun sitä juuri. Ei joku roti täytyy kyllä olla kyllä tossakin hommassa. Siinä olisi katsottavaa siinä matsissa. Joo, siis itse asiassa Holy Divers just oli puhetta vähän aikaisemmin, niin koitan kaivaa ton Tierkillerin äänissä ja ihan kattoo, että se on hauska nähdä sen pojankin näkökanta asioihin. Että miten hänen mielestään on asiat mennyt. Juu, eikä mitään, siis se on ihan hyvä, että otit puheeksi. Se on uskoisin, että siinä varmaan voi olla jotain ihan hyvääkin. Että vaikkei me nyt niin ajatellaan joka sitten samalla lailla sen pojan kanssa, mutta siinä mielessä voi olla kyllä huomattavasti parempaa huumoria kuin te. Joo, se on eikä tää niinku nyt kun tässä on itsekin tullut, niin ihan kattele vaan välillä ihan vaan sen takia, että näkee, että minkä tyylistä kukakin tekee, niin tämähän on ihan pirun mielenkiintoista katsella kaikkia joka päivä vähän erilaista ohjelmaa. Niin, turkulainen, joo. Joo, pitäis Tomppa mennä. Katsotaan, mitä siitä sitten tulee. Joo, tää on ihan niinku Joo, täytyy sanoa kyllä tästä niin, katsotaan se hetken kyllä kohta saattaa kyllä koukuttaa. No sitä mä pelkäänkin, kun se on taas, en mä tiedä montako jaksoa siinä nyt on, mutta jos siinä nyt on yksi tuotantokausi vaikka, niin sanotaan vaikka 10 jaksoa, niin sitä mä pelkäänkin, että tulee katsottua sitten yhteen putkeen taas. Joo, ei mitään tuplatee, kiitos vaan, niin koitetaan pitää sama malli, että juu, no sitten täytyy vielä jotenkin koittaa katsoa vielä rauhallisemmin, mutta arvaa kattoon koko vajaa tunnin jaksoja kuitenkin varmaan, niin mä yhden vielä katon, se on se perinteinen. Mä yhden vielä. Sitten huomaa, että nyt mä oon kattonut puolet, että no katsoisinko mä sitten yhden vielä ja sitten kun 4 on 8, no sit siinä voi mennä jo, voi saada jaettua useammalle päivälle, mutta se on niin helppo siirtää ja sitten mä ei nukuta, no katsotaanko yksi vielä. Joo, ihan kaikki on tullut sarjat katsottua tohon tyyliin. Ja sitten ihmetellään toisena päivänä, kun ei ole mitään mitä katsella. No mistäköhän se johtuu? Olisiko siitä että Urpana kattelee ihan täpöillä siinä. Mutta mikä sille voi olla? Se on semmonen se luonne, kun se on. Mutta eipä se sitä mihinkään muutu, niin se on ihan turha mitään edes yrittää selittää, että se menisi jotenkin eri lailla. Top 3 sarjat. Nyt pisti kyllä pahan, mutta kyllä mä tykkään noista, kyllä mä nyt voi sitä lähteä kiistämään, että mä tykkään molemmista Narcosista. Narcos ja Narcos Mexico. Tykkään kyllä. Chaapot oli ihan ok. Tosta Griselda Blancosta mä en niin tykännyt, se ei ollut musta ihan niin hyvä. Peaky Blinders mulla on kesken vielä, mä oon vähän hitaalla siinä ollut se pitäisi katsoa ihan rauhakseen kanssa kokonaan. Tää uusi sarja, niin se on niin Pablon pojan tekemä sarja, se kertoo siitä, että minkälaista se elämä oli niinku
hänen silmin katsottuna siinä se Pablon aika. Joo, mutta noihan oli, nyt kun mennään tollaan, niin Reinikainen ja Tankki täyteen, nehän oli aivan huikeita. Ne on niinku, ne on tullut katsottua niin monta kertaa, ettei. Joo, Dear Killer Nannies. Se on täytyy ottaa nyt työn alle ja ruveta kattelemaan sitä kanssa. En tiedä, onko siinä kuinka paljon uutta näkökantaa, mutta periaatteessa voisi vaikka ollakin. Ei, South of Queen oli kans hyvä, kyllä. Nyt kun sä niin otit ton, kun ei muista näitä kaikkia. Se taisi olla Disneyn puolella mun mielestä se toi Dear Killer Nannies. Juu, Disneyn puolella se oli. Saat olla jossakin muuallakin. En oo Malakas enää. Ollaan kotopuolessa. Onko sä vielä siellä Albaaniassa vai mikä sen piti mennä? En oo poikaa tavannut koskaan. Kirjoitellut viestejä kyllä, mutta en oo tavannut. Juu, Hulusta ei ole. Juu, okei, Holy Divers, juu. Joo, mutta se on hyvä, että tulee välillä jotain muutakin kuin. No, kotikonnolle. Juu, selvä. Juu, ei sitten mitään. Animal Kingdom. Mä en oo tommoista kattonutkaan. Mistä toi kertoo? Okei, pitää katsoa sitten, kaivaa kans esiin se. Etelä-Amerikka toivottavasti mahdollisimman pian, mutta tässä nyt lähiaikoina, kun saa vähän suunnitelmia valmiiksi, niin alan kyllä ilmoittelee kaikista, mitä vaan tiedä. Okei, selvä. Kyllä se löytyy netistä kumminkin. Täytyy katsoa. Joo, ja toi YouTube-kanavahan mulla on olemassa, niin kuin siellä nyt, mä nyt itse vielä puhunut siinä kuin yhden varttin pätkän, ja sitten Vartti oli vieraana siinä. Niin samalla nimellä Perkommakin löytyy YouTube-kanava. Mutta voisin alkaa kyllä tekemään vähän useammin sinne omiakin juttuja. Mulla on tulossa sinne, niin kuin, mulla on valmiina kuvattunakin sinne jo pari uutta jaksoa, mutta pitää vaan leikkailla. Niin kyllä on tarkoitus sinnekin säätää materiaalia. Se on noin pitkä, juu. No mutta ei mitään, täytyy kaivaa. Hyvä kun heitit. Pitää etsiä ja se on aina hyvä kun tulee jotain uusia visioita, uusia mitä katsella. Stallinen Cobra. Juu, siis mutta Stallinen Cobrahan on legendaarinen.
on tullut katsottua muutaman kerran. Se on kova. No muutenkin noita on kiva katsoa noita vanhoja toimintaelokuvia. Niin ne on vähän eri lailla tehty kuin nykypäivän elokuvat. Nykypäivän elokuvissa menee ehkä vähän jo ylittä noin, kun pystyy tekniikalla tekemään niin kauheasti niitä kohtauksia. Niin. Et siellä on muutenkin hyviä Oste Arskan tai Stallonen tai kenenkään vaan noita tosiaan vanhoja. Jaha, no niin, juu, oikein. Cobra juliste piti olla. Juu, kyllä, se oli. Cobra on aika monelle tuttu. Vanhat action, ei kun ne on hyviä. Se on ihan, on sitten Van Damme tai Stallone tai Arskaa tai Chuck Norrista tai ketä nyt vaan näitä, niin onhan ne nyt kovia. Joo, se on erilaista ollut siihen aikaan. Joo, siis toi on Prison Break unohti ihan vallan. Se on aivan loistava sarja. Se oli nimenomaan ne kaudet, mutta sitten sekin väkisin jatkettiin liian pitkäksi. Ja sitten saman niin kuin mä tykkäsin Kylmästä ringistä. Siinäkin oli loppuvaiheessa vähän turhan paljon kaikkea säätöä, mutta Kylmä ringi oli kans hyvä. Juu, Tumeksi ihan samaa mieltä, että silloin oli hyviä Oli vähän toisenmoisia. Ja kun häntä sarjoja vaikka kuinka paljon kun rupee. Juu, Bruce Lee, juu. Ja juu, Kylmä ringi tuli yhtäkkiä, tuli tosiaan mieleen, että se oli kova. Rahapaja, joo. Se on eiköhän se mulla muuten kesken. Mä en varmaan kattonut sitä ihan tappiin asti sitä jostain syystä. Miten? Breaking Bad. Joo, Breaking Bad oli hyvä, niin se välillä vähän kesti ja venytti se, niin se, että se niin kesti, oli semmoisia turhia jaksoja välissä, että se oli turhan pitkä, mutta onhan se nyt loistava sarja. Joo, Prison Break, ja ylipäätään sarjat, niin ne ei liikaa ei pidä jatkaa. Harepissi oli kova äijä, se pisti vähän mafioosellekin hanttiin. No X-Filesikin oli kova silloin, kun se tuli. Kyllä, sitäkin on tullut katsottua. Blacklistia mä en ole paljon kattellut, mutta tiedän kyllä totta kai mistä puhutaan. Niin, Sopranosi, sekin unohti ihan vallan tästä. Onhan näitä sarjoja nyt, kun ruvetaan oikein miettimään, niin onhan niitä älyttömästi. Pitäisi alkaa Sopranosikin on semmoinen, että sitä voisi ihan hyvin katsoa uudestaan, kun ei ole ihan hetkeen tullut katsottua. Nyt tätä käppiä kampanjasta. Ei mua silleen, mutta kyllä mä sitä vähän kattelin, että mikä silloin oli niin yksitotinen se katse, että kattelin, että mikä alkaa käymään kierroksilla, mutta ei siinä mitään. Ja se meni ihan hyvin, eihän siinä mitään sattunut sitten. Niin, Miami Vicekin. Kyllähän tässä nyt on näitä, eihän muisteta mitään nyt kun rupeaa niitä heitteleen, niin joo, se on juuri näin, että viina on semmoista välillä, sekoittaa pääkoppaa. Miami Vicehan oli tosi kova sarja kanssa juuri silloin, kyllä. Okay. Joo, mutta se on semmoista, välillä on tommosia, mutta onneksi meni kaikki hyvin. Siis tossahan nyt kun rupesi kerään nämä kaikki, mitä tässä nyt heitettiin niitä sarjoja, niin niitä kun keräisi tosta ja rupesi katteleen, siinähän olisi katsottavaa pitkäksi aikaa. No mutta DVD:thän on hyviä, ne on hyviä. Niin toi Langalla oli muuten kans hyvä. Oli, se on totta. Joo, no totta kai Ritariassa ja Ihmemiehet ja kaikki, onhan näitä Black Books. Joo, kyllä onhan näitä nyt sitten vaikka kuinka paljon tarjolla tässä. Ruvetaan vaan niinku oikein, pitäis vaan alkaa katsoa niitä vanhoja ohjelmia. Juu, kyllä on eri lailla. Se nykyään tehdään aivan toikin alkuun oli, toi Sons of Anarchy oli hyvä. Mutta se on juuri kun tehdään vähän liian niinku, käytetään liikaa tekniikkaa hyväksi. Siinä menee tavallaan se, että se
todenperäisyys silleen, niin kun se alkaa katoa vähän turhan paljon. On se totta toikin, että autot on ollut vähän erilaisia. Hill Street Blues, juu. Olkaa varovaisia siellä ulkona, kyllä. Ai siellä on sitaria, juu, kyllä. Ohan näitä. Tosi paljon tulee nyt näitä sarjoja, mitä niinku... No mutta ihmetellään, että mitä pitäisi katsoa, niin pitäisikö noita alkaa katsoa uudestaan? Joo, toi kuule. Joo, kyllä. Reinikainen oli kova. Se oli kyllä oikeasti kova, Artturi Sakari. Tyhjät on vielä 20 päivää, kun hittaa jotain akuuttia hommia. Ei ole nyt tästä nyt heittää heti. Ei ole jollain muulla, mutta ei ole nyt itsellä just tällä hetkellä. Joo, kyllä noi on kovia noi suomalaiset vanhat ja ne oli niin ne roolihahmot, se oli siis ne oli niin loistavat. No Sopranos joo. Sopranos olisi semmonen nimenomaan yksi niistä. Land Cruiser onkin hyvä peli, totta. Asioitan paremmin, mutta lopetin tilaukseen, joo. Ai niin, Metsolakki, no sehän on ihan legendaarinen. Sehän oli ihan legendaarinen sarja Metsolat. Ootko vielä? Joo, taaskin. Tiedän sitä, että alkaa katselemaan uudestaan. Ei kun siis se on kyllä joo. Joo, Koskinen on taas sitä nykypäivän, mutta siinäkin on jännää, että ne ei ole siellä on tosi paljon semmoisia juttuja tässä Koskisessa, mikä ne vois tehdä sen ihan niin kuin tekee oikeasti poliisi tekee, mutta siellä on tosi paljon semmoisia, mitkä on tehty vähän liian viihdearvo edellä. Joo, Metsolat varmaan ovelta näkyy, mutta se oli huikea. Joo, tää on aktiivinen chatti. Tää on kyllä, täytyy sanoa. Ja sitten se, mikä on hienoa, niin täällä on silleen, että kaikilla on oikeasti jotain asiaa, eikä semmosia öyhöttäjiä juurikaan. Niin. Joo, niin on ne sairaalakostaukset, kuvattiin Hämeenkyrön terkkarissa, kyllä. Joo, tää on äärettömän hienoa täällä, kun tää pysyy tämmöisenä tää chatti, ettei... Täällä aiheet vaihtelee kyllä, että se voi laittaa, jos lähdet 5 minuutiksi pois, niin ollaan saatettu lentää aiheesta aivan toiselle puolelle maapalloon, mutta eihän se haittaa, sen on vaan hyvä. Autovara. Niin juu, se oli Joo, ei ole muuten pitkään aikaa, kun mä katsoin autovaras. Juu, ja sitten... mulla on Kiktiili. Kävi ihan jäätävä joulu ja Rauno Jeesas pirustin, niin ja kaikki taustat, ketä oli mukana ja tietysti te kaikki, niin mä sain tosi nopeasti Kiktiili. Joo, mutta toi Potman onkin totta, että kun ei ole liikaa rahaa, niin siitä tulee yleensä paljon parempi. No niin. Joo, viikko sitten suurin piirtein sai ja siis narkosi on se 3 kautta, kun sitä on, ja sitten Narcos Meksiko on enemmän. Okei, täytyykin katsoa vodka-turisti tommonenkin. Mutta joo, tossa tuli... No ei mitään, Holy Divers, kiitos. Visin tuli käytöä Taimassa, mutta jos... Niin, perinnenikkari ei ole huono reittivalinta tommonenkaan. Ei mitään, kuule joulupukki, kiitos vaan. Katsotaan, miten tällä firmalla on varaa maksaa kaikki tuntipalkka. Ei tää varmaan olekaan ikuinen homma. Mä oon ihan varautunut siihen, että se voi loppua koska vaan, vaikka ne sanois kuinka. Ja niin Rokia kun kattoo, siinä alkaa huutaa Neitriani ittikin, kun Roki on siellä taistelee, niin Eye of the Tiger menee jalan alle. Lävät sitten ekasta, oli pitkästä. Joo, se oli
Hei, toi joku, siinä DC-linkissä oli joku, että se toimi jollain, mä en muista kuinka päin se on. Oliko se niin, että joku viisaampi sanoi, että kuinka päin se oli, että toimii ja kuinka ei. Joo, se eka ehto lähti meillä kyllä aika laukalle siellä tuo Fukessa. Mutta sinne vaan kuule meikäläisen matkaa vaikka joskus tonne Kolumbiaan. Niin. Juu, ja pakko se on nyt painaa tätä niin paljon kuin pystyy, että... Joo, Kikki tekee rahansa kasinolla. Joo, ne on siellä taustalla joku isot kasinot. Joo, siis varmasti joku tämmönen Joo, katsoin se ihan... Joo, se oli aika hieno reissu se Opan kanssa, mutta semmonen tulee nyt tässä lähiaikoina tulee Etelä-Amerikan reissu, varsinkin Medellínistä tulee jonkun sortin paketti, kun vaan nyt saan tuossa sovittua kaikkia asioita, niin tietää vähän tarkemmin, niin tarkoitus on kyllä sieltä laittaa livet tulee. Okei, Vilppulas töissä. Okei, juu. Selvä. No niin, moro Marko. Siis on kikinomista miljoonaa tai alkoi miljardia, mutta se tarkoittaa, että juu, ei kun se on totta. Ja yleensä mitä rikkaampi, niin sitä enemmän ne haluaa tuottaa. Joo, kyllä siellä taustalla tietää, että siellä Kikin taustalla siellä liikkuu kyllä dollarit, se on niinku ihan selvä. En mä tiedä paljon Kikissä on niinku väkeä kaikki on pyörimässä, mutta todella paljon. Niin eihän se, niinku, se on ihan käsittämätön bisnes, mutta sehän on semmonen juuri, että sit ei tiedä, että onko se vuoden päästä enää tuossa voimissaan vai ei. Mulla on sanottu niin, että pitäisi pari vuotta mennä niinku tähän tyyliin ja sitten ei tiedä, mitä sitten tapahtuu, mutta en tiedä. No niin, Jani, ei sitten, se on hyvä, että sait toimia. Jossain vaiheessa tulee hyvin. Joo, kyllä, ja tää kehittyy varmaan johonkin suuntaan koko ajan. Ai, sä oot jutellut mun kanssa melkein päivittäin, selvä, ei sitten mitään. Se on ihan oikein. Loistavaa, että oot täällä. Joo, se on. Näin se maailma on pieni. Joo, niin no, eikä tässä kannata miettiä mitään näitä diilihommia, niin se on niin kauan kuin se on voimissaan, niin tehdään ja sitten sen jälkeen sitten kun diilit loppuu, niin keksitään jotain muuta. Ja loppuuko ne, niin mistä sitä tietää? Voi olla, että ei ne lopu koskaan. Mutta sen mukaan eletään, ei tässä kannata seuraavaa päivää pisemmälle miettiä, ettei muutenkin vähän joka asia on semmoinen, että mä en nykyään enää liikoja vitti miettiä. Löylyy kiukaaseva kyllä, ja niin täpöillä eteenpäin ja omalla tyylillä. Joo, okei. Sitten keksitään kasinodiilejä, juu, kyllä niitä tulee kaikkia, että niinhän se menee. Joo, ja kyllähän mullekin on tarjottu niinku, jos jonkunnäköistä yhteistyötä jo, mutta nyt ollaan menty vielä ihan näin vaan. Ja katsotaan sitten mikä on lopputulema. Joo, ei olla nyt, ei olla sillä tiellä toistaiseksi ainakaan vielä, ettei Kikku vielä kasvaa alusta koko ajan, niistäkin tulee uusia kysytä. Joo, niin varmaan Potmani juuri onkin. Joo, nyt mä alan pikkuhiljaa hokaan pavattava kissa, että
Nyt alkaa niinku jollain lailla pää toimii, että ehkä yhdistän oikeat kasvot nimimerkkiin. PC-linkkiä oikeastaan. Juu, se olisikin hyvä homma. Se olisi se olisi kyllä hauska homma. Kauluspaita päälle ja ruveta diplomaatiksi. Sitä mä en ole vielä kokeillutkaan. Vai olisiko se valkoinen puku niin se olisi, se olisi vähän semmoinen erilainen. Ota heti luulot pois, että. Ja kuski olisi tärkeä. Takaovi auki ja sieltä tulee herra salkku, hattasen ja salkun kanssa. No niin, iltaa. Täällä taas. Pirunpelto oli kanssa, se oli oli ihan hyvä. Joo, Raunosta saadaan henkivartija, kun se on niin, ottaa vaan sopiva puku ja aurinkolasit päähän ja sitten ei muuta menoksi. Joo, kyllä tää semmoista on, mutta on tää niinku koomista, että tässä on niinku tullut tänä lyhyenä aikana, kun täällä on pyörinyt, niin täällä on tullut ihan tolkuton määrä tuttuja, niinku semmosia, että on joku kontakti, tai sitten on tullut semmosia, jotka tuntee samoja ihmisiä kuin itse, ja sitten pyörii muutenkin tää piiri aika pienenä, että on tää käsittämätön tää Suomi. Mutta se on ihan hauskaakin toisaalta. Helppo jutella, kun tietää, että ihmiset on kartalla aina, mistä puhuu, ei tarvitse koko ajan miettiä, että kuinka syvällisesti pitää selittää. Maailma on kyllä tosi pieni. Joo, se on nimenomaan laittaa vahvistuksen pieleen ne vahvuudet niistä aurinkolaseista, niin säilyy uskottavuus, tuima ilme. Täällä tulee automyyntimainoksia, ei kuunnella niitä nyt. Joo, mutta nämä on tämmösiä. Mä en noihin kommentoi mitään noihin teknisiin asioihin, ne on parempi kuin joku muu vastailee niihin, ei Vaikka sehän oli tuo poliisikoulussa aikanaan, se oli meille ohje, että kun joku kysyy, että mitä jos se ei tiedä jotain, mitä se ihminen kysyy, niin sanottiin vaan, että teillä on ne haalarit päällä, että puhutte vaan uskottavasti, niin kyllä ne uskoo sen, kerrotte mitä tahansa, niin pitäisikö mun alkaa kertoa näistä juuri kanssa, että miksi toi Discordi ei sitten tee niin takaa näin. Tämäkin on kyllä tuttu. Joo. Kolumbiassa on kyllä. Joo, ja niin ei mitään, kato sinne. Täytyy nyt ottaa toi jossain kohtaa oikein silleen työn alle, että laittaa riittävän pitkälle tuommoinen Kolumbian reissu ja sitten porukka saa ketkä on oikeasti kiinnostuneita, niin, ja jos on mahdollista lähteä, niin ehtii reagoimaan ja näin, niin
jotakin voisi vaikka tehdä kunnon seuramatkat sinne. Kyllähän mulla on kerran, tuli mulle nyt ihan aasinsiltana, mennään ihan eri asiaan, niin tuli mieleen niin semmonen tapaus, kun oli joskus Jyväskylän Suurajoissa ja oltiin siellä jossain huoltoalueella, niin tuli semmonen yksi äijä sitten jutulle ja sanoi, että tuli vaan, että morjesta, että säkin oot tullut tänne ralleihin. Ja mä sanoin, että tulin, ettei mitään mukava täällä olla. Ja se sanoi, että saako mennä suoraan asiaan, mutta ilman muuta saa. Ja se sanoi, että joo, se Kleemulan jätkän auton perä, niin se on liian kireä. Sitten mä olin sillä että saakeli tiedä yhtään, mistä sä puhut, mutta jotenkin siinä oli semmoinen vauhti päällä itsellä, niin meikäläinen sitten vetäisi silleen, että ei mitään, niin että täytyy sitten ensi viikolla katsoa sitä, että tulkaa vaikka keskiviikkona, niin katsotaan sitä Kleemulan jätkän auton perää, niin en tiedä sitten minkälainen tilanne siellä on ollut, kun ne on vienyt sen auton sinne korjaamolle, että mikä tilanne, mutta mä en nyt lähtenyt sitä selvittämään sen paremmin, mutta on niitä kaikenmoisia tullut, että ei tiedä asiasta hevon kukkua, mutta sitten vaan höpöttää, niin ei kai siinä sitten mitään. Joo. No eihän tuo varallisuus eikä mikään kuin 2,2 miljardia vaan, niin eihän pahaa. Joo, mutta se on juuri asia, kun sen esittää vaan uskottavasti, niin hyvinhän se menee. Othan toi. No niin, iltaa, Miero Juha. Täällä ollaan taas höpöttelemässä. Toihan on hyvä aspan merkki, jostain puhua vakuuttavasti paskaa. Kyllä, pääsee niinku hommiin kuin hommiin. Joo, täytyy huomenna tosiaan katsoa, että mitä se keksisi, mihinkä sitä lähtisi vähän pihalle pyörähtää jossakin kohtaa. Lähteekö muuten mahdollisesti aseluvat, jos joutuu istuu vaikka veroista? Mä luulen, että tänä päivänä taitaa lähteä ihan mistä tahansa, kun vähänkin joudut johonkin, niin kyllä ne melkein ottaa ne pois. En tiedä. 76 syntynyt, että 50 sällä. Että mikä tää sitten on? Alkaako olemaan vanha vai mikä? Vai onko tämä tämmönen tulossa vanhaksi? Miksikä tätä nyt lasketaan sitten? Niin nuori. Jaha, no niin, no sä oot selkeästi vanhempi, niin ei tässä nyt kato. Milloin on koko perän kasvu? No mulla on ollut koko parta varmaan jonkun oikein niin kuin kunnollinen, niin ehkä jonkun 20 vuotta suurin piirtein. Ja harmaantuminen alkoi kyllä jo kolmosella, kun oli alkanut ikä, niin rupesi hiukset jo harmaantua. Juu, niin mä ajattelinkin sekakäyttöpäihdepäällikkö, että nimenomaan 75 syntynyt. Ai, että siellä on nyt herkut viimeisen päälle. Kunnon makkarakastike ja vielä lihajauhosteen makkarasta, niin onhan se nyt niinku. Nyt on nyt tulee annoskateus. Joo, se vähän toisella se tulee yllättävänkin nuorena, niin kuin itselle tuli. Ja nyt tässä on ollut sen verran stressaava elämä jossain kohtaa, että tuntuu, että väri vaihtuu aika lailla, kun katsoo tuonne kulmaan supikuvaa, niin on tässä joku muutos tapahtunut. Joo, kyllä tää on niinku varta jo päiväkodissa 3 vuotta, no melkein, mutta kun katsoo itse tosiaan tätä supauskuvaa tossa ja siitä nyt ei ole kuitenkaan kuin joku reilu 10 vuotta tosta kuvasta, niin on siinä joku ero parran värissä. No on siinä pientä harmaata tossakin kuvassa, mutta elämä on semmoista. Tämä on sanakossa. Joo, ei muuta kuin lähettää niihin Tresman mainoksiin, kyllä. Ei puutu vaan enää kuin se
solakka vartalo, paitsi sitten jos menee muutaman äksän mainoksi. Joo, kyllä se on totta, että kokemusta. Joo, menee kyllä oikeasti hyvin ja niin kuin silloin on ollut puhetta, niin ei tosiaan, ei ollut haluja takaisin sinne semmoisiin ympäristöihin, niin hyvin on pysytty pois. Mietinkoista. Niin, no se olisikin puuttunut, että jos on painii se jonkun brittien kanssa siihen. No mutta mä en ole siellä käynyt Thaimaassa koskaan, mutta mulla on kaveri, jolla on hyviä kavereita siellä, että mä uskon, että oltaisiin selvitty aika helposti. Joo, okei, joku 45 sitten, aivan. Mä yritän nuorentaa itteni tällä, kun mä juon tätä junnujuomaa, niin joku pian luulee, että on sitä nuorempi, kun tempoo halvinta energiajuomaa, mitä S-Marketista saa. Varmaan vitti perässä, kyllä. Juu, täytyy olla tarkkana näissä, ettei tule mitään. Mä oon niin huono juokseen karkuunkin nykyään, niin, tai oikeastaan ollut aina, niin on hyvä pakko saada joku merispaita. Mulla on tottia siinä. Joo, no se on kyllä. Joo, välillä itteekin naurattaa, että jalottaa Tommi. Joo, mutta eiköhän me selvitä. Ja se on aina helppoa, kun menee seinää vasten, niin periaatteessa ei pitäisi tulla kuin etupuolelta. Eikö se ole se vanha sääntö? Tuut joskus kylään, niin saat muutakin. Joo, pitää ilman muuta. Ja tässä kun oppii porukkaa tunteen, niin totta kai. Ja sitten kun tuossa ruvetaan kiertelemään ja kaartelemaan muutenkin, niin pitää ilman muuta sitten, kun mä aina johonkin paikkakunnalle menen, niin ei muuta kuin nähdään ihmisten kanssa. Mä oon semmonen justi, että mä voin nähdä ihan mielellään, ei ole mitään ongelmaa sen suhteen nähdä livenäkin. Ei nouse hattuun, että ollaan Kiktiilin omistajia, niin ei pääse kihahtaa niin paljon, että ylpistyy niin paljon, että ei mahdu istuun samaan pöydän viereen. Siitä tuli sitten aika hauskaakin, kun lähdettäisiin kiertämään, niin kuin oli puhetta eilen, että lähtisi kiertämään sitä Suomeen vaikka jollain asuntoautolla ja törmäilisi teitä kaikkia, missä nyt milloinkin. Tämmönen. Mä oon semmonen mä oon joskus käynyt Kalassa kyllä, mutta en oo pitkään aikaa, mutta ei siinä mitään vikaa ole, mutta ei oo vaan tullut pitkään aikaan käytyä. Niin, autolla nuori, juu, kyllä. Totta kai ymmärrän, että ei kaikki varmaan halua tulla mihinkään liveen esitteleen itteensä, mutta sitähän voisi tehdä niin kuin me tehtiin siellä Espanjassakin, että joidenkin kanssa, että kuvattiin niin kuin toiseen suuntaan ja ääni vaan kuului. Ne kaverit ei ole vielä ottanut yhteyttä, ne mikä siinä tuli, kun oltiinko me silloin Josi ja Raunon kanssa siinä
Vai ei, kun me oltiin sen, ei me oltu Josin kanssa, me oltiin Rauno ja yhden muun kaverin kanssa siinä, niin ne 2-3 sälliä tuli jutulle, että haluat lähteä Kolumbiassa käymään, että ohjattuu retkeen, mutta ei ole vielä laittanut viestiä. Mutta mulla on aika paljon tullut oikeasti viestiä, että tuonne Instagramiin, että porukka haluaisi lähteä katsoa ja mun pitää nyt aktivoitua ja ruveta laskemaan oikeasti niitä, että paljonko sille tulee hintaa sille reissulle ja näin. Niin oishan se tosi komea painaa semmonen reissu. Jonkin loppuvuodelle tai ensi vuoden puolelle tai mikä nyt onkin sitten ihmiselle hyvä. Niin siitä voisi tulla ihan hauskat livet siitäkin. Joo, ja sitten se on sitten kun siinä on mitä enemmän siinä olisi sakkia, niin sitä vähemmän se maksaisi. Niin kuin, että lentoihin ei pysty vaikuttamaan mitenkään, mutta kaikki muu on totta kai halvempaa, mitä enemmän väkeä. Joo, ei kun toi tästä reillä asusta äsken sanonut kaupan, niin osaan arpaa pari suuntaa, missä hengaa. Joo, kyllä, niin ei kun silleen juuri se passaa oikein hyvin, että tulee niin, ettei halua naamansa näyttää. Joo, se oli hieno se Opan kanssa se reissu. Oli kyllä tosi hieno, että ja nyt tosiaan Opa tulee joku päivä tänne VT:ksi, niin tai mä menen sinne, mihinkä nyt sovitaan, niin saatte kysellä siltäkin kuulumisia. No se on semmonen, että joka maassa on oma kiusauksensa, että riippuu ihmisestä minkälaisia kiusauksia. Mutta on niinku hienoja reissuja joka tapauksessa ja sitten siellä pystyisi sen asumisen, sen pystyy niin valkkaan tai joko semmonen, että on iso finka tai sitten ihan tämmönen joku jokaiselle omat joku kerrostaloasunnot tai jotain, mutta se on ihan mistä kukakin tykkää, mutta tehtäisiin just semmonen kuin porukka haluaa. Ja liikkuminen siellä, niin se on helppoa, kun siellä voi ottaa sitten ton minipussin, vaikka jos on paljon väkeä, tai sitten mennään henkilöautolla, jos on vähemmän väkeä, ei ole mitään väliä. Mutta taatusti olisi semmonen retki, mikä ei olisi semmonen mikä löytyy ihan joka matkatoimiston listoilta. Ja mitään siellä ei tarvitsisi pelätä, että se on niinku siitä helppo reissu, eikä tarvitsisi mitään tietää itse. Riittää, kun osaa tulla Helsinki-Vantaan lentokentälle, niin siitä eteenpäin ei voi jättää aivot narikkaan niin sanotusti. Juu, en mä aluksi hoksannut mutta sitten hitaasti lämpevänä, kun katson niin tälleen, niin sit hokasin, että kenestä puhutaan. Eikö se vaihtanut silloin työmaata siihen aikaan, tai kai vähän sen jälkeen, kun meikäläinen lopetti sieramppaamisen. Joo, siis se maksaa se keulasi ja se on niinku, mitä sitä kiertelee, niin se on noin 500 € kilo puurasta. Niin on se vähän halvempaa. Onko se, että olet ihminen, joka arvostaa lyhyttä matkalta ehkä vielä? Joo, se on Joo, täällä käyttää, mutta joo, kyllä. Niin, aivan niin Joo, kyllä se on parempi, vaikka se on semmonen houkutteleva juttu, niin parempi kuin jättää ne hommat sinne, jos. Mutta kyllähän siellä aika moni lähtee kokeilemaan sitä hommaa. Se on kokkeli Pekkuli ja sitähän se on.
Juu, antaa muiden osaajien hoitaa. Mä oon Pirkanmaalla pyöri. Pari kertaa saanut tilaisuudesta. Joo, ja onhan ne vähän erilaista mutta ei lähdetä nyt ruotiin sen paremmin, mutta on se niinku, onhan ne kaikki asiat, mitä on alkuperäinen ja ei alkuperäinen, niin onhan niissä eroja. Joo, toi on aika lähellä Holy Diversia. Joo, ja se on semmonen mä en viittis silleen tehdä tästä mitään sellaista kalluppi ketjua, mutta kyllä se huomaa. Se on niinku, kyllä se vaan on totuus, että se huomaa. Että joskus on jopa käynyt niin, että yksi kaveri, kun se sanoi, että ei oikein toimi niin kunnolla, ja sitten kun se oli vähän aikaa sitä kokeillut vähän lisää, niin sitten se olikin sitä mieltä, että hän pystyy pysäyttelemään autoja siellä liikenteessä niin kuin parvekkeelta ja lukea niiden rekisterikilpiä, niin kyllä siinä kaiken näköisiä toimintatapoja on. Joo, se on niitä on ihan naurettavia. Suomessa kusetetaan niin paljon noissa huumehommissa, että loistavaa, että olet aloittanut kuuntelemaan. Loistavaa. Niin, no toi on vähän niinku toi vielä ehkä hitaalle enemmän noi savuhommat, niin kuin joitakin ihmisiä. Pannin pois. Mä en oo laittanut sulle pannia, mutta se ehkä en osaa sanoa mistä syystä oot saanut pannia. En osaa kyllä nyt sanoa tähän. Mä en oo vielä lätkässyt yhtäkään pannia itse. Joo, kaikkea myydään ihan pokkana kyllä. No se on ihan sitä. No ei siis valehtein, se on kadullahan on, siellä on kaiken näköistä sotkua sielläkin. Samalla lailla siellä kusetetaan kuin muuallakin. Mutta riippuu vähän mistä päin saa sitä ja kuinka tuuri käy. Joo, parsankaalista kyllä, kaikkea. Okei. Mä en osaa kyllä nyt sanoa tohon mitään. En pysty tohon sanoa mitään. Mut sen mä tiedän, että täällä ei helposti saa bänniä ainakaan multa, että Mutta ei se haittaa, tärkeintä, että oot siinä. Kenen ihmisten vaan ymmärrä, että joo, no toi on totta, toi kovia notta, mäkään en ymmärrä. Heti, juu, kyllä. Tämähän on mennyt tää chatti, niin ihan oikeesti tää on mennyt tosi joutuisasti. Ja kokkuisiin piikityä. Niin, sekin on totta, toi piikityshomma. Joku siellä fukas viisestä ja muistaakseni joku modella laittoi. Joo, ja se oli se pesäpalloilija. Se oli taas se, joka halusi pesäpallomailan kanssa tulla tekemään kaikkia. Silloin oli selkeästi jäänyt jotain pahaa mieltä joskus jostain. Mutta ihmeen vähillä on päästy niissä. Ei ole niinku kauheasti tullut tommosia. Ja tässä mä oon varautunut siihen, että tässä tulee paljon enemmän tulisi kaikkea, mutta ei tää haittaa ollenkaan, ettei tule. Mutta sen mä oon ottanut sen linjan juuri, että kun ei jää jankuttaa, niin sanoa saa, mutta kun ei jää jankuttaa sitä tuohon 10 eri viestillä, niin ei itsellä. Noniin, loistavaa Holy Divers, loistavaa. Joo, se urheilijanuorukainen, se oli kyllä pahanmielinen, se oli mä en osaa sanoa, että kun se ei yhtään avannut, kun musta sekin olisi hienoa, kun jos tulee tollain äriseen tänne nimimerkin takaa, niin kertoisi edes, että mistä se on se paha mieli. Niin sekin auttaisi heti asiaa, että olisi huomattavasti helpompi sitten vastata edes sille jotain.
Koska selkeästi joku kalvo mieltä. Mut semmoista se elämä on välillä. Siitä, että en tiedä, että mä en tykkää yhtään tosta tänne hävistä. Ihan oikeesti alkoi ärsyttää. Ei joku yksi saanut pänniä ja jokunen potti, 2 jäihin korte. Okei, tämmönen Potmani tiesi sanoa nyt tän sitten tän, että mikä siinä on. Ei oo tosta eduskuntahommasta, ei oo kyllä hajua, että kuka siellä on pistänyt vähän hommat risaseksi. Sillä oli suora uho, mutta unohti ilmoittaa pointti, niin kuin moni muukin nykyään. Juu, kun se olisi silleen, niin kuin, että kyllä nimenomaan saa eihän siinä mitään ole. Mä en varmaan ole aina ollut kaikista viisain, kun on kikkaillut tuolla maailmalla, niin silloin typerään aikaan, niin eihän siinä mitään. Jos on jäänyt jotain hampaankoloa, niin sanois vaan ihan niin kuin suoraan, eihän siinä sen ihmeempää. Mä pystyn jopa kohtaan niin kuin ihan ilman mitään tappelufiilistä, niin kohtaan ihan face to face ja sanoo, että no vittu, sori, että menipä nyt huonosti, että onpas ollut ääli jo silloin. Mutta mä veikkaan, että se ei tuu sitä näin noudattaan, että se keskittyy enemmän nyt tähän urheilupuoleen. Eli mä en kuule sitä koskaan enää, paitsi täällä chatissa sitten kun sen bänni loppuu. Niin. Ja mitä sitä, kun jos on joku asia mennyt pieleen, niin sitten se on mennyt pieleen. En mä mikään puhdas pulmunen ole ja typeriä asioita on tullut tehtyä aika montakin. Muista edes kaikkia onneksi. Mutta mä oon sitä mieltä, että niin pahaa ei ole tapahtunut, etteikö kaikkia voisi niinku ihan hoitaa sillä lailla vaan höpöttelemällä. Juu. Ei niin kun eihän tässä nyt niinku. Mut se on tämmönen joku, että on varmaan tullut sitten aiheutettua mielipahaa jollekin joskus tuo noissa rosvohommista tai jotain. Siltä se vähän vaikutti, koska poliisissa mä en niinku jaksanut kellekään viisastella mitään. Mikä on typerin asia, minkä muistat, niin mitä on itse tehnyt. Nyt on kyllä paha. Ne riittyy jotain typerimmät asiat, on jotain tommosia, että on ollut jotain naurettavia höpövelkoja vaikka. Ja niitä on lähdetty sitten sen tähden periin, että kaikki tietää, että nämä niinku hoitaa jonkun toisen puolesta vielä yleensä, koska ne mitä mä tein, niin ne ei ollut mitään semmoista niinku ihan, mä nyt vois tätä sanoa, mutta semmoista hommaa, niin mutta joskus tuli lähdettyä jonkun puolesta, vaikka että no mennään hakemaan se sieltä pois, kaikki tietää, että nämä pitää hoitaa ja näin, niin tämmöiset on kaikki ihan idioottimaisia hommia ollut. Joo, Pablo ei käyttänyt omaa tuotettaan, se veti semmosia pikku marisätkiä, semmosia ihan lyhkäisiä marisätkiä, että mistä muutaman imun aina sai. Paljonko tarvii rahat saadaan lonkeroon, en tiedä, olisiko. Ja niin no tolla rahalla tehtäisiin aika monta kierää, että lonkeroon. Siihen varmaan tarvitaan, no ei se nyt siis, ei toi isoista kyse, mutta sanotaan, että kyllä se varmaan se joku 10 tonni täytyisi olla, 10-15, jotain semmoista, niin sitten se niin saataisiin pyöräytettyä. Mutta ei siinä oikein mitään järkeä tollain niin tällä hetkellä niin katteiden puolesta. Toisella se jäi tämä. Joo, kyllä, mä tiedän juuton tasaiset pinnat, tiedän juurikin mistä puhut. Niin, 5 supia ja Rauno laittaa 5 kanssa, juu. Mutta täytyy nyt katsoa, että nyt jossain kohtaa sen verran täytyy tehdä, että saa edes sanoa, että on tehnyt niitä muutakin kuin itselle. Mehän ollaan